Elikkäs tänään me tehdään meidän mysteerihenkilön kanssa, nimittäin kuvaaja Ollin kanssa, vähän videota. Näytä itses Olli. Hei. Oi jumalauta. Ihan sama. Anna mulle. Tai sanoit jo. Elikkäs nyt. Tää on ehkä vähän sekalainen video. Mä ajattelin, että me tehdään semmosia vähän stunttityylisiä video. Ja sit samaan aikaan me tehdään myös vähän kipikupeja, eli pilan pimputuksia. No. Mä voin tehdä eka. Täytyy lähteä juoksemaan. Niin, mä ajattelin, että mä hyppään täältä alas. Okei. Ja nyt tilatkaa kanava. Tilatkaa kanava, tykätkää videosta, no niin. Oi vittu, jalkapohja! Oi vittu! Seuraava stuntti. Olkoon tää tossa kupertiikalle alas. Mä annan vain kokeilla vaan silleen. Perkele, pitää saada hyvää kamerakulmaa. Tää tuusun. Mun jalat varmaan osuu tässä niinku ehkä tohon. Niin ne osu. Noniin. Okei. Come on! Vittu pelottaa. Come on! Okei. Mä oon näin korkea. 3, 2, 1. Mitä vittu? Se on niinku jäämäki. Se on se stuntti joo. Mut toi jäämäki ja me lasketaan pulkalla seisalteen. Mä ajattelin vaan näyttää aluksi, että kuinka nopeeta menee ihan vaan istualta. Eli ihan vitun nopeesti. Oh, mä en tiedä. Tässä kamerassa ei kyllä paljon näy, mutta ei vittu, tää pelottaa. Tää pelottaa voi tätä vittu puhelimekaan. Noniin. Okei. Nyt lähettiin. Noniin. Ai vittu. Oi saatana. Ai toi ihan vitun nopee. Okei, eli oletko vetänyt tästä seisomalteen? Seisalteen, en mä tiedä. Noniin. Vittu kun tää on valoinen vähän. Okei. Tässä on. Ei vittu, ei vaan flomas. Ei vaan kaato siihen vittu. No niin, mikä mietteet? Äijä on vähän paskassa. Ai saatana mun kyllä. Kato, selkä check. Oho. Eiku milleen pääsees lensit? Lensit niinku selällä. Äijän perseen mun pikkusen. Joo, enää. Siis kun mä tulin. No joo. No niin, sit on mikin vuoro. Oi saatana mun selkä! Oi vittu! Oi! Oi vittu! Elikkäs tää video, mä lopetan tää video nyt.